musiikista ja sitten miten saadaan se tanssi näyttämään siitä musiikin, joka niitä tanssitaan. Ekana tanssittiin lateita ja siinä oli tärkeää muuttaa se, että pidettiin välillä vähän lykkäsempää, koska mitä lyhyempi matka meidän täytyy taivaltaan, niin sitä helpompi kuin meillä on vähän aikaa. Toinen asia nopeassa, mistä puhuttiin, niin oli se, että rauhoitetaan meidän yläkroppa, eli ei leikata täällä. Ja sitten jos halutaan go crazy, niin sitten opetellaan jossain kohtaa, mitä liian pois sieltä ja etetään. Pidetään yläkroppa rauhoitetaan. Joo, lyhyet askeleet, seuraajat varsinkin, ja miehet samalla. Helpottaa huomattavasti, rauhoittaa sitä meininkiä, joka meidän tarvitsee juosta niin paljon. Yes. Sitten puhuttiin hitaammasta musiikista, silloin saatiin vähän enemmän avata sitä. Jos mennään näin päin, niin ajateltiin sitä, että viimeisellä triplalla saatettiin ihan niin kuin avata vähän sitä rintakehää. Eli näyttäisi, että täällä nyt tanssitaan, tuolla muutenkin saadaan ottaa vähän isompaa. Kädet saa enää, yläkroppa saa enää enemmän kuin mitä. Eli siinä nopeassa musiikissa mun puhekirjassa. Sitten puhuttiin hip-hop-musiikki versus vähän sen lyyrisempi. Niin tyylittelynä niin hip-hopissa meillä oli ehkä luontevampaa. Me käytiin välillä vähän alhaalla. Ja sitten taas lyyrisessä musiikissa meillä oli ehkä enemmänkin sellainen fiilis, että me halutaan käydä ylhäällä. Ja ajateltiin tosiaan hengityksen kautta, jotta sekin tuli koko kroppaa, eikä sellainen vaan, että okei, piti käydä ylhäällä. Yes. Sitten vielä puhuttiin viimeisenä siitä, että vestissä on myös sitä, että joskus tulkitaan sanoja. Ja meillä oli se easy up down, missä me aina välillä kokeiltiin meidän sanojen mukaan ylös ja mukaan alas. Mutta muistutettiin, että älkää tehdä sitä liikaa, ei koomin meitä.